kyllä mä tunnen aika paljon. Voiko tuohon olla tyytyväinen, että hallitsette peliä? Martin Hussein ja Simadian on hyvä. Siis mitä hyvää? Kai siihen voi olla tyytyväinen, että hallittiin peliä. Sama loppu kuin tuohon ei. Joka vituttaa. Ei ole ihan hauska, kun saa mennä kentällä voitolla. Mihin se rakensi? Ne teki vittu, niillä oli kaksi paikkaa, ne teki maaleja. Meillä on kaksi, eikä teillä ole kaksi. Niin. Se ei ole. Vielä parempi, kun ei tehty maaleja. Onko se teidän viimeistely sit se heikkoa osa-alue, mitä pitäisi parantaa? No ei se vähän viimeistely, mutta niin. Tietenkin olisi hyvä, jos tehtäisiin meidän paremmin maaleja. Se on. Ehkä Ruotsi on kokeneempi, ne käytti niitten. Vaikka ei ne pelannut hirveän hyvin, niin ne voitti täällä. Miten oma peli? Isolla alueella vaikutut tekemään töitä? Miten ne tuli puoliaikoja alussa? Hallittiin peliä niinku...